Nyt on pitkä perjantai. Pitkäperjantaina muistellaan sitä, mitä Jeesus teki meidän puolestamme. Ja olemme saaneet sydämellemme puhua jotain siitä, mitä ristillä tapahtui. Ja Charles aikoo puhua meille nyt aiheesta Jeesuksen 7 sanaa ristillä. Ole hyvä, Charles. Before we share God's word with you about the 7 words of Jesus on the cross, Ennen kuin tässä aloitetaan tämä Jumalan sanan osuus, Jeesuksen 7 sanaa ristillä, I'd like to read with you Romans chapter 5, verse number 8 to 11. niin luetaan yhdessä täältä Roomalaiskirjeen luvusta 5, jakeesta 8 jakeeseen 10. Mutta Jumala osoittaa rakkautensa meitä kohtaan siinä, että Kristus kuoli meidän puolestamme, kun vielä olimme syntisiä. Kun hän nyt on vuodattamalla verensä tehnyt meidät vanhurskaiksi, hän vielä paljon varmemmin pelastaa meidät tulevalta vihalta. Jos kerran Jumalan pojan kuolema soittaa meidät Jumalan kanssa, kun olimme hänen vihollisiaan, paljon varmemmin on Jumalan pojan elämä pelastava meidät nyt, kun sovinto on tehty. 7 words of Jesus on the cross. Jeesuksen 7 sanaa ristillä. It gives a beautiful message and the lesson we can learn. Ja se todella antaa meille mahtavan opetuksen. Jesus was crucified at 9 o'clock. Jeesus ristiinnaulittiin kello 9 aamulla. He was on the cross for 6 hours. Ja hän riippui ristillä 6 tuntia. Many things happened during Monia that time. asioita tapahtui. And the Bible says on the cross, if the first word he said, Father, forgive them, for they do not know what they are doing. Ja Raamattu kertoo, että mitä Jeesus ihan ensimmäiseksi sanoi ristillä riippuessaan. Hän sanoi, että Isä, anna heille anteeksi, sillä he eivät tiedä, mitä he tekevät. Now Jesus taught about forgiveness. Jeesus opetti anteeksi antamuksesta. Jesus said, pray for your enemies. Jeesus oli opettanut, että rukoilkaa vainoajienne puolesta Bless those who persecute you. ja siunatkaa niitä, jotka teitä vainoavat. He told parables about forgiveness. Hän oli opettanut esimerkkien ja vertauskuvien kautta anteeksi antamuksesta. So not only he taught about forgiveness, but he exhibited, he practiced those things. Ja nyt huomaamme, että Jeesus ei pelkästään opettanut anteeksi antamuksesta, vaan hän todella pisti sen käytäntöön omassa elämässään. Think about friends. They were insulting, they were mocking Jesus. Ajatelkaa ystävät, he pilkkasivat, he satuttivat Jeesusta. They nailed him on the cross. He naulasivat hänet ristiin. He died a very shameful, painful death. Ja hän kuoli hyvin kivuliaan ja hyvin tuollaisen niin kuin häpeällisen kuoleman. Think about that. Roman citizens were not allowed to be crucified. Ja ajatelkaapa, että Rooman kansalaisia ei ollut edes lupa ristiinnaulita. Why? Miksi? It was the shame for the entire nation. Koska se ajateltiin, että se on silloin häpeä koko Rooman valtakunnalle. But Jesus faced and suffered that shame. Mutta Jeesus kärsi tuon häpeän. For you, Sinun tähtesi, ystäväni. for me. Minun tähteni. He was innocent. Hän oli syytön. They accused him, He syyttivät kyllä häntä, but they couldn't prove their accusation. mutta he eivät voineet todistaa noita syytöksiä. People can accuse you, Ihmiset voivat syyttää sinua asioista, but they might not be able to prove it. mutta he eivät välttämättä pysty todistamaan noita syytöksiä. Sadly, many people are accused falsely. Ja on surullista, että monia ihmisiä syytetään väärin. Jesus went through this. Jeesus on kyllä kokenut tämän. But in spite of all this, we know that Jesus was suffering for people of the world. Ja kaikesta tästä huolimatta me tiedämme, että Jeesuksen kärsimykset olivat
kaikkia meitä varten, tämän maailman ihmisiä varten. And he said, Father, forgive them, for they do not know what they are doing. Ja Jeesus sanoi ristillä riippuessaan, Isä, anna heille anteeksi, sillä he eivät tiedä, mitä he tekevät. Message of forgiveness. Se on anteeksiantamuksen sanoma. It's so important. Ja se on todella tärkeä sanoma. People need forgiveness. Ihmiset tarvitsevat anteeksiantamusta. People need to forgive each other. Ja ihmisten tulee antaa anteeksi toinen toisilleen. On this Easter, I pray that if you need to ask forgiveness or you need to forgive someone, please forgive. Ja tänä pääsiäisenä, jos sinä tarvitset anteeksiantamusta, tai jos sinun tulee pyytää joltakin anteeksi, niin tee se. Second word Jesus said on the cross, Toinen asia, minkä Jeesus sanoi ristillä, you will be with me in paradise today. sillä sinä tulet olemaan minun kanssani paratiisissa tänään. This word he said to the thief on the cross. Ja nuo sanat hän sanoi varkaalle, ryövärille, joka oli siinä vieressä hänen toisella puolellaan ristillä. The Bible says two thieves, criminal, they were crucified with Jesus, one on his right, one on his left. Ja Raamattu kertoo, että 2 rikollista naulittiin Jeesuksen kanssa ristiin, toinen hänen oikealle, toinen hänen vasemmalle puolelleen. One said, if you are Christ, if you are powerful, why don't you save yourself and save us? Toinen heistä sanoi, että jos sinä olet Kristus, niin miksi et astu alas ristiltä ja pelasta itsesi ja meidät? But the other said, man, you don't know what you're talking about. Ja toinen ryöväreistä sanoi, että nyt sinä et kyllä tiedä, mistä sinä puhut. We are suffering because we have done something wrong. Me kärsimme, koska me olemme tehneet jotain väärää. We deserve this punishment. Me itse asiassa ansaitsemme tämän rangaistuksen. But this man has done nothing wrong. Mutta tämä mies ei ole tehnyt mitään väärää. What a testimony. Even the criminal confessed that Jesus did nothing wrong. Ajatelkaa millainen todistus. Toinen noista rikollisista sanoi, että tämä mies tässä ei ole tehnyt mitään väärää. And then he said to Jesus, please remember me when you go to your kingdom. Ja sitten tämä rikollinen sanoi, että Jeesus, muista minua, kun tulet valtakuntaasi. And Jesus said, you will be with me in paradise today. Ja sitten Jeesus sanoi nuo sanat, tänään sinä tulet olemaan minun kanssani paratiisissa. As he confessed that he deserved it. Ja siinä tämä rikollinen oli tunnustanut syntinsä. Hän sanoi, että minäkin saan ansioni mukaan. He realized that he's a sinner. Hän ymmärsi olevansa syntinen. The other one just wanted to come out of the punishment and the situation without realizing what he has done. Mutta se toinen niistä rikollisista halusi vain päästä pois siitä tilanteesta ja siitä rangaistuksesta, mutta hänessä ei näkynyt merkkiäkään siitä, että hän olisi ymmärtänyt tai tunnustanut syyllisyytensä. Before forgiveness, there must be confession. Ennen anteeksi antamusta meidän tulee tunnustaa syntimme. We must know what we have done. Meidän täytyy tietää, mitä olemme tehneet. That's our part. Se on se meidän osuutemme. And then God's part, he receives us into his paradise. Ja sitten Jumalan osuus on se, että hän ottaa meidät vastaan. He said, today you will be with me in paradise. Niin kuin Jeesus sanoi, että tänään sinä olet oleva minun kanssani paratiisissa. What a wonderful salvation message we have. Meillä on todella mahtava pelastussanoma. Not that you have to do lot of things and then you go to paradise. Se ei ole sellainen sanoma, että sinun täytyy suorittaa monia hyviä tekoja, tehdä paljon töitä ja sitten sinä pääset sinne paratiisiin. Upon your confession, upon you realize that you are a sinner and you confess, you are forgiven. Sen perusteella, että sinä ymmärrät tarvitsevasi pelastajaa, sinä tunnustat syntisi, otat vastaan Jeesuksen, niin sinä pelastut. The third word Jesus said, woman, behold,
here is your son. And to his disciple he said, here is your mother. Ja sitten kolmas asia, minkä Jeesus sanoi, hän sanoi, että vaimo, katso poikasi. Ja sitten opetuslapselleen hän sanoi, katso äitisi. Think about that. Ajattelepa. Jesus was in pain. Jeesus oli siinä kovissa kivuissa. There was a crown of thorn on his head. Hänen päähänsä oli painettu orjantappura kruunu. His back was whipped 39 times. Hänen selkäänsä oli ruoskittu 39 kertaa. His side was pierced. Hänen kylkensä oli lävistetty The blood was oozing from his body. ja hänen noista haavoistaan vuosi verta. In spite of all this, Kaikesta tästä huolimatta he didn't abdicated his responsibility. hän ei jättänyt huomiotta velvollisuuksiaan. He was very thoughtful about others. Kaiken tuon kivun keskellä hän kykeni vielä huolehtimaan muista. And now he was thoughtful about his mother. Ja tuossa tilanteessa hänellä riitti vielä ajatusta ja sydäntä omalle äidilleen. Friends, Ystävät, in our difficult time, kun meillä on vaikeaa, we must never ignore our responsibility and being thoughtful towards our loved one. meidän ei siitä huolimatta tulisi unohtaa meidän läheisiämme, jättää pitämättä yhteyttä tai olla välinpitämättömiä. There are many lonely old people. Suomessakin on paljon yksinäisiä vanhuksia Their children hardly call them. ja on joitakin sellaisia, joiden lapset hyvin harvoin soittavat. I want to encourage you, please call your parents. Ja haluan rohkaista teitä kaikkia, pitäkää yhteyttä vanhempiinne. Stay in touch with them. Olkaa yhteyksissä. Encourage them. Rohkaiskaa heitä. It will be such a blessing for them and joy for them. Ja se on todellinen siunaus ja ilo vanhuksille tai ikäihmisille, kun lapset soittavat. The fourth word Jesus said on the cross, my God, why have you forsaken me? Sitten 4. asia, jonka Jeesus sanoi ristillä, Jumalani, Jumalani, miksi minut hylkäsit? It is straight from Psalm 22. Ja se on suoraan psalmista 27. Psalm 22 talks about he is our Savior. Psalmi 22 puhuu siitä, että Jeesus on meidän pelastajamme. Psalm 23 talks about he is our shepherd. Psalmi 23, hän on meidän paimenemme. Psalm 24 talks about he is our king. Ja psalmi 24, hän on meidän kuninkaamme. Psalm 22 talks about what he has done. Psalmi 22 puhuu siitä, mitä hän on tehnyt. Psalm 23 talks about what he's doing now. He's our shepherd. Ja psalmi 23, mitä hän tekee juuri nyt, koska hän on meidän paimenemme. Psalm 24 talks about that he is the king and the king of kings. Ja psalmi 24, että hän on kuningas ja kuningasten kuningas. And one day, Ja eräänä päivänä the kingdom of this world will become the kingdom of our Lord and Savior Jesus Christ. tämän maailman valtakunnasta tulee meidän Herramme Jeesuksen Kristuksen valtakunta. But Jesus said on the cross, Mutta Jeesus sanoi ristillä, my God, why have you forsaken me? Jumalani, Jumalani, miksi minut hylkäsit? He was forsaken, Hänet hylättiin, so we won't be forsaken. jotta meitä ei hylättäisi. The Bible says, Raamattu sanoo, God made him sin who knew no sin. hänet, joka ei synnistä mitään tiennyt, hänet Jumala teki synniksi. The fifth word he said, I thirst. 5. asia, jonka Jeesus sanoi, oli, minun on jano. He was suffering on the cross. Jeesus kärsi ristillä. They offered him vinegar. Hänelle annettiin hapan viiniä They wanted to ease his pain and suffering. ja sen avulla haluttiin helpottaa noita kipuja ja kärsimystä, He refused to take it. mutta hän kieltäytyi ottamasta sitä. The Bible he said, I thirst.
Mutta silti Raamattu kertoo, kuinka Jeesus sanoi, minun on jano. Think about that. Ajattele. The one who created the oceans of the world. Ja hän, joka oli mukana luomassa maailman vesiä, valtameriä, kaikkia. Who control everything in this universe. Joka pitää kaikkea koossa tässä universumissa. He said on the cross, I thirst. Hän oli siinä tilanteessa, että hän sanoi ristillä, minun on jano. He is thirsty for your love. Ja nyt Jeesuksella on jano. Hän kaipaa sinun huomiotasi, sinun rakkauttasi. When sinners go to their ways, to the road of destruction. Kun syntiset menevät omille teilleen ja kulkevat kohti tuhoaan, He is thirsty that they will come back. niin Jeesus janoaa sitä, että he tulisivat takaisin hänen luokseen. The sixth word Jesus said on the cross, it is finished. 6. asia, minkä Jeesus sanoi ristillä, se on täytetty. It is done. Nyt se on tehty. This is a good news. Tämä on se hyvä uutinen. He has done for us. Hän on tehnyt sen meidän puolestamme. In all the religions of the world, people are doing for themselves. Kaikissa maailman uskonnoissa ihmiset yrittävät tehdä ja ansaita itse itselleen. They wanted to save themselves. Yrittävät pelastaa itse itsensä. I always say, if you are sinking, you need someone to pull you out. Ja minä aina sanon, että jos sinä olet hukkumaisillasi, niin sinä tarvitset jonkun, joka vetää sinut pinnalle. If the house is on fire, you need a fireman. Jos sinun talosi on tulessa, niin sinä tarvitset palokuntaa. People of the religion think with their efforts they can go to heaven. Ja uskonnolliset ihmiset uskovat, että heidän ponnistuksillaan ja suorituksillaan he voivat mennä taivaaseen. But Jesus said, it is finished. It is done. Jeesus teki meidän puolestamme kaiken ja hän sanoi, se on täytetty. It has also another meaning. Siinä on toinenkin merkitys. When the payment was made, Kun maksu suoritettiin, they said, on maksettu. niin silloin sanottiin, on maksettu. It's paid. Hinta on maksettu. It's paid. Nyt se on suoritettu. You don't need to pay. Enää ei tarvitse maksaa. There is wages of sin, and that's death. Ja synnilläkin on oma hintansa. Ja sen synnin hinta tai se synnin palkka on kuolema. And Jesus paid that. Ja tuon hinnan Jeesus maksoi He died. omalla kuolemallaan. Then he gives us his righteousness. Ja nyt hän antaa meille hänen vanhurskautensa. Because of his righteousness, we become righteous before God. Jeesuksen vanhurskauden tähden meistä tulee vanhurskaita Jumalan edessä. We become righteous and then we do the deeds of righteousness. Kun me ensin tulemme vanhurskaiksi, niin sen jälkeen me kannamme tuolta vanhurskauden hedelmää, teemme niitä vanhurskauden tekoja. In religion, it's other way around. Mutta uskonnossa se on juuri toisinpäin. They do things to become righteous. He yrittävät tehdä hyviä tekoja tullakseen vanhurskaiksi. We become righteous and then we do the work that are pleasing to our Heavenly Father. Mutta tässä uskossa on kyse siitä, että tullaan ensin vanhurskaiksi Jeesuksen täytetyn työn tähden ja sen jälkeen aletaan tehdä niitä vanhurskauden tekoja. When everything was done, Kun kaikki oli täytetty, the prophecies told about his crucifixion were done. kaikki ne profetiat, joita vanhassa testamentissa on, jotka kertovat hänen ristin kuolemastaan, kaikki ne profetiat oli täytetty. He had paid the price for our sin. Hän oli maksanut hinnan aivan täydellisesti meidän He synneistämme. just said, it is finished. Ja silloin Jeesus sanoi, se on täytetty. Then he said, Father, into your hand I commit my spirit. Sen jälkeen hän sanoi, että Isä, sinun käsiisi minä annan henkeni. In Psalm 31, it was the Psalmissa- prayer of every Jewish child. Psalmissa 31 on jokaisen juutalaisen lapsen rukous. Into your hand I commit my spirit. Ja. I give my spirit. Siinä sanotaan, sinun käsiisi minä annan henkeni. But Jesus added, Father, into your hand
I commit my spirit. Mutta Jeesus sanoi, Isä, sinun käsiisi minä annan henkeni. Friends, Ystävät, when you come at the end of the road of your life, kun sinä tulet president was traveling with his son, eräs Amerikan presidentti oli matkoilla poikansa kanssa. and it happened that one man was also traveling who was the friend of the president's son. Ja sitten eräs toinenkin mies oli matkalla ja hän oli tuon presidentin pojan ystävä. And they were very good friends. Ja he olivat tosi hyviä ystäviä. And he wanted to see the president. Ja sitten tämä pojan ystävä halusi myös nähdä presidentin. So with all that security, the secret service, the man said, sorry sir, I want to see the president. I want to see my friend. Ja tämä mies sanoi sitten näille salaisen palvelun turvamiehille ja mitä kaikkea siellä olikaan, että minä haluan nähdä ystäväni, tuon presidentin pojan, ja haluan nähdä myös presidentin. And those secret service said, what are you talking about? Are you kidding? Nobody can see just like that. Ja salaisen palvelun miehet sanoivat, että vitsailetko sinä, että eihän nyt kukaan voi nuin vaan mennä tapaamaan presidenttiä. And his friend was listening all that. Ja hänen ystävänsä, tuo presidentin poika, kuuli tämän He keskustelun talked to his father, ja jutteli isälleen. and father said, let him come. Ja isä sanoi, että anna kaverin tulla. They shook hand, Ja sitten he paiskasivat kättä. and the president said, since you know my son, now you know me. Ja presidentti sanoi, että koska sinä tunnet minun poikani, niin sinä tunnet myös minut. Think about that. Ajattelepa. Through Jesus, Jeesuksen kautta we know Heavenly Father, me tunnemme taivaallisen isän, because that's what the Bible says. koska niin Raamattu sanoo. There is one God, On yksi Jumala, and between God and man, there is one mediator, Jesus Christ. ja Jumalan ja ihmisen välissä on yksi välimies, Jeesus Kristus. And we become his children, Ja kun me tulemme hänen and we lapsikseen, call him Abba Father. me kutsumme häntä Appa-isäksi. And when we come to the end of our life, Ja kun me tulemme elämämme viimeiselle päätepysäkille, we can say with confidence, niin me voimme sanoa sydän täynnä luottamusta, into your hand I commit my spirit. sinun käsisi minä annan henkeni. Friends, Ystävät, the price is paid. hinta on maksettu. This is good news. Tämä on se hyvä uutinen. In Finnish we call it Long Friday. Suomeksi me kutsumme tätä päivää pitkäperjantaiksi, In English we call it Good Friday. mutta englanninkielisessä maailmassa sanotaan hyvä perjantai. What good can come out of that? Mitä hyvää tästä voi tulla? That was dark day, Sehän oli pimeä kärsimyksen päivä, but that was the dark day to bring the light into our lives, mutta se oli pimeä päivä, mutta se toi valon meidän elämäämme, because the price is paid. koska nyt hinta on maksettu. And that was not easy. Ei se ollut helppo päivä. That was not easy for Jesus, Ei se ollut helppo päivä Jeesukselle, but he paid a price. mutta hän maksoi hinnan. And now my sins are forgiven. Nyt minun syntini on minulle anteeksi And God wants annettu. to forgive your sin. Ja Jumala haluaa antaa anteeksi sinunkin syntisi. He has provided. Hän on tehnyt sen mahdolliseksi We need to do our part. ja meidän tulee tehdä oma osuutemme. God did his part. We Jumala need to teki do our oman part. osuutensa. Meidän tulee tehdä oma We osuutemme. need to believe.
Meidän tulee uskoa, ask forgiveness, pyytää syntejämme anteeksi. and become a child of God. Ja näin meistä tulee Jumalan lapsia. This is a wonderful good news we have. Ja meillä on näin mahtavia hyviä uutisia. If you are watching and you have never given your life to Jesus, Jos katsot tätä ohjelmaa ja tiedät, että et ole vielä koskaan antanut elämääsi Jeesukselle, we want to encourage you, give your life to Jesus. juuri nyt me rohkaisemme sinua. Anna elämäsi Jeesukselle. Let's pray together. Rukoillaan yhdessä. Heavenly Father, Taivaallinen Isä, thank you what you have done for me on the cross. kiitos siitä, mitä olet tehnyt minun puolestani ristillä. It was my punishment and sin you carry on the cross. Sinä kannoit ristille minun syntini ja minun rangaistukseni. You face all that shame and pain. Ja sinä kohtasit kaiken tuon kivun ja häpeän. You have provided salvation for me. Sinä olet antanut minulle lahjaksi pelastuksen. Now I give my heart to you. Nyt minä annan sydämeni sinulle. I ask forgiveness of my sin. Pyydän syntejäni anteeksi. Forgive my sin. Anna minulle kaikki syntini anteeksi. So that at the end of my life I could say, into your hand I give my spirit. Niin, että elämäni lopussa voin sanoa luottavaisesti, Isä, sinun käsiisi minä annan henkeni. Lord, bless your people during this weekend. Siunaa, Herra, lapsiasi tänä pääsiäisviikonloppuna. Bless the entire nation of Finland. Siunaa koko Suomen kansaa. Let your peace would reign and rule over every life. Saakoon sinun rauhasi ja rakkautesi hallita jokaisessa elämässä. In your lovely name we pray. Sinun ihanassa nimessäsi me rukoilemme. Amen. Amen. God bless you, friend. Jumala teitä siunatkoon, As ystävät. I always say, Ja niin kuin aina sanon, Jesus loves you Jeesus rakastaa sinua. and God has a wonderful plan for your life. Ja Jumalalla on ihanat suunnitelmat sinun elämällesi. Amen. Amen.